Social Proving Lab, joo, konsepti. Joo. Mistä on kyse? No me ajateltiin nyt vähän sitten tuoda tuota, kun panimo, et, kun meillä tässä kuitenkin tuo meidän oma panimo on, niin ajateltiin nyt tämän remontin yhteydessä tuoda vähän paremmin sitä esille ja sitten samalla niin kuin, että se social on vähän semmoista niin kuin semmoista sosiaalisempaa meininkiä, että otetaan ihmisiä mukaan tähän touhuun ja niin kuin, että tehtiin sinne panimoon vähän isommat ikkunat ensinnäkin, että jengi näkee sinne, että siellä tehdään olutta ja sitten me ollaan sosiaalisessa mediassa päästy, tai päästetään ihmisiä vaikuttaa siihen, esimerkiksi nyt oli äänestys, että mitä olutta me tehdään siellä seuraavaksi ja niin kuin, että otetaan ihmisiä mukaan siihen oluen tekemiseen, kun se ei ole mikään salaisuus, mitä me täällä tehdään. Milloin tämä konsepti tuli julki, niin kuin avattiin? No mä nyt oltu 1,5 kuukautta auki, että elokuun alussa avattiin tällä uudella idealla ja konseptilla. Kuinka se on lähtenyt käyntiin? No se on lähtenyt tosi hyvin, että ihmiset on ollut tosi innoissaan ja niin kuin, että ne pääsee mukaan vaikuttamaan ja on tuolla somessa hyvää pöhinää tämän asian niin kuin tiimoilta. Brewerihan on ollut erittäin suosittu ja kuuluisa myös olutvalikoimastaan. Kertoisitko, minkälainen olutvalikoima teillä täällä nykyään on? No kyllähän se on tietenkin painottuu nyt, kun noin pienpanimobuumi on olemassa, niin siihen niin kuin kotimaiseen pienpanimotuotteisiin ja sitten katsotaan tuolta maailmalta vähän sit siihen niin kuin komppausta. Et pyritään pitää se valikoima silleen, että olisi vähän niin kuin kaikenlaista hyvää ja pyritään sitten seuraamaan trendejä. Et kun me ollaan näin pieni ja meitä on vaan yksi, niin aika nopeasti pystytään sitten niin kuin vaihtamaan sitä valikoimaa ja voidaan olla aika nopeita liikkeessämme sen suhteen, että kun trendit vaihtuu, niin me ollaan sitten heti siinä, niin kuin, siinä mukana. Millä syklillä nämä omat kansan kanssa tehdyt oluet tulevat sitten myyntiin? No ne tulee silleen, että kun niitä valmistuu, että tuolla, mitä se nyt oluen keittäminen aina kestää. Nyt oli se äänestys somessa, niin se on tuossa sitten sanotaan lokakuun lopussa meillä jo myynnissä. Onko tulokset julki jo vai julkistetaanko ne aina sitten kun tulee myynti? Ei, kyllä se itse tulokset oli se äänestystulokset, että ihmiset halusivat sauaria ja sieltä tulee nyt sitten sauaria tehdään, kun se oli se voitti sen, niin kun, että mitä ihmiset haluaa tehdä, niin sitä me sitten tehdään. Kuinka paljon tästä panimosta tulee ulos keittoa, niin kuin kertalaaki? No kertalaakilla me pystytään tekemään semmoinen, me yleensä tehdään 200 litraa kerrallaan. Et toki siellä on sitten 4 semmoisia 200 litran pyttyjä, että tarvittaessa voidaan tehdä enemmänkin, mutta me on pidetty ne semmoisia 200 litran erinä, että niitä sitten riittää sen aikaa, kun niitä riittää, ja saadaan se vaihtuvuus tarpeeksi isoksi. Teillä panostetaan myös ruokaan. Kuinka näet oluen ja ruoan suhteen? Kävelevätkö ne käsi kädessä? No kyllähän ehdottomasti joo, että meillä toi esimerkiksi lounassa on nyt saatu hyvään käyntiin tässä näin, ja sitten ilta-aikaan meillä on semmoista pubiruokaa ja kyllä se niinku oluen kylkeen se hyvä ruoka aina maistuu. Minkälaisena sinä näet suomalaisen olutkulttuurin kehittymisen? Vieläkö tästä pienpanimobuumi jatkuu vai näetkö mitä murroksia? No kyllä mä ainakin tällä hetkellä näen, että kyllä se niinku kehittyy ja paranee ja kasvaa vaan, että siellä on vielä siellä kuitenkin markkinalla tilaa niinku, ja se on tässä ihan viimeisten vuosien aikana kehittynyt ihan hirveästi, että sekin kun me avattiin, niin siitä tähän päivään, niin se on mennyt ihan niin kuin tosi isoja askeleita eteenpäin. Kuinka tämä asiakasrakenne teillä, minkälainen teillä on? No se on vähän semmoinen, pyritään olemaan semmoinen koko kansan ravintola, että täällä käy ihan kaikenlaista jengiä. Tietysti kun ollaan tässä kampikeskuksessa, niin se tietysti nyt tuo siihen jo sen, että kaikenlaista tyyppiä tuossa kauppakeskuksessa pyörii, mutta tosiaan niin kuin olutharrastajiin me ollaan tässä nyt pyritään sitten myöskin panostaa vähän lisää ja saada sitä segmenttiä tänne. Aika pääkallon paikalla teikäläinen niin tuossa katselee näitä ihmisiä ja teidän koko porukka täällä. Oletko huomannut, mitä esimerkiksi naiset tai eri ikärakenteet tai minkä tyyppisiä oluita? No siis se, että nuoriso on ainakin oppinut arvostamaan noita, niin kuin, että se ei välttämättä tule enää ravintolaa päihtymistarkoituksessa, vaan niin kuin, on oppinut arvostamaan niin kuin, ja kyselemään. Se on aina hyvä, että nuoret kyselee ja sitten ne maistelee oluita, että ne ei tule pelkästään niin kuin sen päihtymisen takia, vaan niin kuin oppinut arvostamaan laatua. Ihan niin kuin kaikki muutkin, mutta nuorisossa se näkyy niin kuin erityisesti.